Valtatie 7 on osa kansainvälistä E18-tietä ja EU:lle tärkeää Pohjolan kolmion liikennejärjestelmää. Se on Suomen tärkein itä-länsisuuntainen yhteys Pohjoismaihin, muualle Eurooppaan ja Venäjälle. Tämä kapea ja vanhanaikainen tie kulkee nyt useiden taajamien läpi. Vakavat onnettomuudet, liikenteen melu ja ympäristöhaitat ovat Suomen ja Venäjän välisen rekkaliikenteen ruuhkauttamalla tiellä yleisiä. Suomi on sitoutunut rakentamaan E18-tien moottoritieksi vuoteen 2015 mennessä. 56 kilometriä pitkä moottoritie tehdään pääosin uudelle tielinjalle. Siihen tulee 6 eritasoliittymää ja 4 nykyistä liittymää parannetaan. Tietä kehitetään vihreänä moottoritienä ja sen identiteettiä luodaan myös väyläestetiikalla. Suunnittelussa on huomioitu ympäristön esteettömyys, ekologisen rakentamisen mahdollisuudet ja liikenteen uusien energiamuotojen käytön kehittäminen. Hankkeen aloituspiste on Koskenkylän eritasoliittymä, josta nykyinen moottoriliikennetie täydennetään moottoritieksi Loviisaan asti. Tällä osuudella parannetaan meluntorjuntaa ja tie maisemoidaan. Loviisan läntistä eritasoliittymää maisemoidaan muiden muassa valotaiteella. Moottoritie erkanee kokonaan uuteen maastokäytävään Loviisanjoen jälkeen. Loviisan itäisestä eritasoliittymästä on tieyhteys Tesjoelle ja Loviisaan. Tien varrelle on suunniteltu uusia logistiikka-alueita. Moottoritie kiertää Holmgårdin kartanomiljöön ja ylittää Tesjoen. Ruotsinpyhtään eritasoliittymään on kaavoitettu uusia matkailu- ja palvelualueita. Alueen historiaa tuodaan esille taideteoksella ja erikoisilla siltapilareilla. Liittymän jälkeen moottoritie alittaa Markkinamäen kalliotunnelissa ja ylittää Ahvenkosken pitkillä vesistösilloilla. Kymijoen läntisimmän haaran ylittävä kaarisilta on näyttävä Langerpalkkirakenne. Eteläpuolisella merialueella on laaja Natura-alue, jota suojataan läpinäkyvillä meluesteillä. Tien käyttäjille avautuu kauniit merimaisemat. Virkistyskalastuksen olosuhteet säilyvät ennallaan. Ahvenkosken levähdysalueen palvelutasoa kehitetään. Pyhtään kirkonkylässä tie halkaisee tiiviin kylärakenteen nykyisen valtatien kohdalla. Kylään on suunniteltu ekologisesti haitattomampaa puurakentamista. Taideaiheiset meluaidat sekä puiset sillat ja meluesteet pehmentävät moottoritiestä pienelle kylälle aiheutuvia haittoja. Kevyen liikenteen väyliä lisätään huomattavasti. Länsikylän pelloilla on lähes ainoa tiejakson viljelymaisema. Kaunis maisema näkyy tielle läpinäkyvien meluesteiden ja Länsikylän tien pitkän sillan ansiosta. Siltakylän eritasoliittymästä rakennetaan uusi katuyhteys Pyhtään keskustaajamaan. Heinlahden eritasoliittymässä tulee esiin paikallinen kiviteollisuus. Kotkan alueella tie liittyy tiiviiseen kaupunkirakenteeseen. Alueella kehitetään kevyttä ja julkista liikennettä ja meluntorjuntaa. Kyminlinnan liittymä on Kotkan pääliittymä moottoritielle. Liittymän ramppijärjestelyt muuttuvat ja rinnakkaistiet siirtyvät liittymän ulkopuolelle.
Junaliikenteen seisake siirretään ja liittymään rakennetaan liityntäpysäköinti. Kevyt liikenne tulee eri tasoon kuin ajoneuvoliikenne. Jumalniemen uudistettava eritasoliittymä ja katujärjestelyt rakennetaan kaupan suuryksiköiden tarpeisiin. Alueelle toteutuu yhteys moottoritieltä myös idästä. Karhula-Rantahaka välillä tehostetaan moottoritien meluntorjuntaa. Nykyistä tietä kehitetään asutuksen ja kevyen liikenteen näkökulmasta. Ohituskaistat muutetaan kevyen liikenteen väyliksi. Useat liittymät muutetaan kiertoliittymiksi ja tievalaistus uudistetaan. Suomen kansainvälisesti tärkeimmästä maantiestä tehdään myös esteettisesti korkeatasoinen. Tärkeitä liittymiä ja tieympäristöä korostetaan taideaiheisilla siltapilareilla, meluesteillä sekä valaistus- ja maamerkkiteoksilla. Nämä toteutetaan yhteistyössä kuntien ja paikallisten yritysten kanssa. Kohdevalaistukset ja valotaide ovat merkittävä osa väyläestetiikkaa. Markkinamäen tunnelin suuaukot ja Ahvenkosken vesistösillat valaistaan kohdevaloin. Liittymiin on suunniteltu valotaideteoksia. Valtatie 7 tehdään niin sanottu vihreä moottoritie. Tien toteuttamisessa suositaan ekologista rakentamista. Siinä hyödynnetään paikallisia tuotteita, kuten puuta ja kiveä. Liikenteen uusiin energiamuotoihin valmistaudutaan sähköautojen energiajakopisteillä. Valtatie 7 on älykäs tie. Vaihtuvilla opasteilla ja infotauluilla autoilijoille jaetaan tietoa ajokelistä, matka-ajasta ja liikenteestä. Nopeusrajoituksia muutetaan olosuhteiden mukaan. Uusi moottoritie parantaa liikenteen sujuvuutta ja turvallisuutta. Taajamat rauhoittuvat ja nykyinen tie palvelee asumista. Hankkeeseen liittyvä maankäyttö tuo kunnille ja yrityksille elinkeinotoimintaa ja työpaikkoja. Tierakentamisen alle jää 19 asuin- tai lomakiinteistöä. Moottoritien pirstomaa kiinteistörakennetta sopeutetaan tilusjärjestelyillä. Hankkeen haittoja lievennetään meluntorjunnalla ja laadukkaalla ympäristörakentamisella. Tien estevaikutusta vähennetään ekosilloilla ja pieneläintunneleilla. Pohjavesialueet suojataan. Toteutus vihreänä moottoritienä, väyläestetiikka ja älykkään liikenteen järjestelmät tekevät Valtatie 7 yhden Euroopan moderneimmista moottoriteistä. Tien rakentaminen alkaa syksyllä 2011. Hanke toteutetaan elinkaarimallilla, joka on suomalainen sovellus valtion ja yksityisen palveluntuottajan yhteistyöstä. Urakka sisältää rahoituksen, tarkemman suunnittelun, rakentamisen ja kunnossapidon. Urakka maksetaan yksityiselle tuottajalle tien valmistuttua 20–25 vuoden aikana. Moottoritie avataan liikenteelle vaiheittain vuoteen 2015 mennessä.